Opi Billeet päällä. Pääskö olla sisään? Täällä on billeet. Billeet päällä. On billeet päällä. Saako mennä sisään? No voi mennä. On billeet. Morjesta. Saako tulla sisään? Voitteko soittaakin biissi? Morjesta. Mä asun tuossa hei, täällä Tampereen Tero. Voi vittu, mä asun tuossa vastapäätä. Mä asun tuossa noin, tuolla noin. Jumala kauti, kätellä. Moro. Jumala kauti, mä asun tuossa. Jumala lauti. Mitä täällä tapahtuu? Ruvetaan tyhjentää. Oi Saat vähän niinku myöhässä, eikä. Mä asun tuossa siellä takana. Mä asun tuossa sisäpihalla. Jumala kauti. Alahava. Saako puskella? Mä vaan niin sinä riilemässä. Mä asun tuossa takana. Mä asun tuossa talossa. Joo, mutta onko se... Häh? Mä asun tuossa. Saako halata? Hei, sori. Meillä on yksityistilaisuus. Ei, tää on yksityistä. Hei, sori. Hei, mä näyttää perkele. No mä näen pois. Joo, mä näen. Ulos. Joo, mä menen pihalle. Mä asun tuossa. Ei mitään, mä saatan. No saatako oikeesti? Ai saatan. Saatako oikeesti? Mä asun tuossa. Mä asun tuossa noin. Mä asun tuolla noin, katoppa tuolla valla. Mennään kotiin. Kotiin jo. Noniin. Mikä tää on tilaisuus? Saako tulla sisään? Ei saa. No voi tulla. Ei, kun yksityistilaisuus. Älä näyttä niin. No se voi tulla. Ei voi. No saa tulla. Ei voi. Perkele. Ei voi. No voi tulla. Mä asun tuossa talossa. Kotiin. Mä asun tuossa talossa. Kotiin. Perkele. Ai Kotiin. saatan. Perkele. No voi tulla sisään. Et. No voi tulla. Kotiin. No saa tulla. Kotiin. No lapsa poskella. Et. No hellas. Et. No mitä me tehdään? No mä asun tuossa talossa. Kotia. Perkele. Mikä tää on tilaisuus? Meillä on yksityistilaisuus. Ei pallu. Kyllä. Ei pallu. No Kyllä mä on. asun tuossa No niin. talossa. Hei, moro! Moi! Millainen homma, että sä suksit vittu? Niin. Mä asun tuossa talossa. Joo, ihan vittu sama missä sä olet, mutta suksit Perkele vittu. tällä. Ole Mä hyvä ja asun mene tuossa omaan talossa. himaas. Mä Joo, asun tuossa. Ei mitään. ole hyvä. Ihan, hei, saako Ole halata? hyvä ja mene Saako pois. halata? No voi halata. Ole hyvä ja mene pois. Älä tänne. No mitä vittua sä Mene sanot? tonne omaan himaas. Mä tiedän missä asut tässä koulukadun mestas, niin mene tonne. Tiedätkö Tampereen Tero vai? Tiedä. Voi vittu, nyt on pahat tilanne. Mä asun tuossa kerrostalossa. No ole hyvä ja Voiko mene halata? kotiin. No voi halata. Ei kiitos Kato, täällä tää ei ole kertaa. nyt sun juhla. Ei mitään. Hyvät illan jatkot. Ei kätellä. Sen mä voin tehdä vielä. No voi kätellä. Ihana. No niin. Ihana tuollaiseks. Nonne. Jatko ja ole Yes. hyvä ja mene. Kyllä. Jumala kauhi. Mikä tää on tilaisuus? Kätellään vielä. Mene nyt. No saa koskelmalla. Kätellään vielä. No voi kätellä. Mene nyt kotiin. Mä asun tuossa. Joo. No niin kätellä, no voi kätellä. Ihana. No pitääkö kätellä? Voi kätellä. No voi. Hei ihan oikein. Rusetti, sullakin on rusetti. Mullakin on rusetti. Joo, ei se mitään. Ihania. Hyvät illan jatkot. Illan jatka, ihana. No niin, illan jatka. No niin, moro, ihania. Moi, mikä tää eventti? Mikä eventti on päällä? Mä asun tuossa. Hei! Noniin. Viivi, hei, alikoppi. Alikokki, koppa. Noniin. Hei. Ihan oikeesti. Tässä on tallentava kameravalvonta. Joo, kyllä mä sen tiedän. Nimenomaan, ihania, ihan. No. Hei, onks no? Hei, se harsytkä. Hei, mulla on sikari, hei. Pari nyt. Kyllä nyt tossa. Minä vedän te juomia. Auto on vissi. Missä auto on? Ai no tossa. Kiitoksia. Vaapa. Ruits. Ruits. Rui! Pihassa täällä pitää vedettää Pitäisikö mennä sisään?
Pitääkö mä vielä siis sana? Nyt vaan mennään kotiin jo. Taksi makkatti. Voi taas seteleitä. Älkää ryöstä. Voi vittu taas seteleitä. Hanne helvetistä. Voi vittu kahdessa sitä. Älkää ryöstellä. Ärkelle! Hei, saako tuo kättellä vielä? No voi vielä kätellä. No saa kätellä vielä. No saa kätellä. No voi kätellä. Morjesta. Ihania. Avaimet kilissa. Avaimet kilissa. Morjesta. Hei, ole hyvä ja mene sinne omaan kämppään. Avaimet kili, katsokaa avaimet. No mihin ne sopii? Rui. Kato, se on paljon kivempaa kaikille, että sä menet ihan oman käsin tonne tai omiin Roi. joukkoon. Ei viitti sinipuokkoja. Ruit, sinivuokko, roi. Ruitsista. Saako lapsesta? Ei kiitos. Ruitsista. Ei mitään. Roi. Mä asun tuossa. Ei mitään. Hyvä. Ihana. Moro, en oo kaiken siksi. Yes. Häh? Roi. Oh, ihana. Yläkerta, ihana. Yes. Ei mut ihan oikeesti. Saako tuo huikka? Ei kiitos. Ei ihana. Ihana. Ruit, kato avaimet löytää. No niin hyvä. Ihania. Moroi. Miksi te minkä bilet täällä? Ihana. Saako lapsesta? Ihana. No niin. Hei mut ihan oikeesti. Me tiedetään mielenterveyspotilaita tässä pihassa. Roi. Hei, otetaan salkkuja katsomaan. Voi vittu. Saako toimitusjohtaja liittyä? Saako liitto? No niin, nimenomaan. Tei. Hei perkele. Perkele. Saa liitto. No voi. Perkele. Ihana. Saako kannanni? Oi vittu, mitä tää tapahtuu? Eikö ihan oikeesti? Ei mitään. Mä asun Me tuossa. No niin, ei mitään. Me ollaan kanssa pakkaamassa tavaroita. Ihana. No niin. Roi. Ei mitään muuta kuin katse kotia kohti. Ruits. Mene kotiin. Saako lapsi olla voimella namma? Ei kiitos. Merkelle. Ei. Saako voi lapsesta? No niin. Merkelle. Sitten ei mitään muuta kuin kotia kohti. Niin Merkelle. Hei mikä? Voi vittu, merkelle. Ruits. Saako mennä sisälle? On pommi. Saako mennä sisälle? Ei voi mennä. No voi mennä. Ei voi mennä. No eikö voi? Ei. No voi mennä. Saako tulla? Ei voi mennä. No joo, okei. No niin. Voi älä perkele. Perkele, tää on valvontakampa perkele. Mä Titteli ihan oikeesti. alkaan kehää käsiksi. En mä oo käynyt kehen. Ei kun minäkään ole. No niin. Mä yritin mennä tuonne, saanko mennä sisään? Ei saa mennä sisään. Mä näytän. Perkele, no voi mennä. No niin. Perkele, helvetti. Puristakaa tätä vajaa-älyistä nenästä. Nyt Me ei se purista lähtee nenästä. himaan. Uskokaa minua. Mun nenä on oikein murrottu. No sori. Hei, se oli vitsi. No niin matka, hei. Varantaa. No matka. Niin se No niin, älä. Se oli vitsi. Nonni, matka. Ihana. Saanko sua halata? Ei saa. Saa halata. Ei saa halata. No sori. Oi, älä en. Mun nenä murrottu vasta äsken sitten. No niin, saanko sua lapsista puskella? Ei saa. Se on söpöttiiks. Hei. Mä asun Kiitos. tuossa. Kiitoksia. Meidän terveyspotilaat. Kyllä. Terveitä. Mutta Hei, sikari hais. Oho. et sä saa mitään. Roi. Ihan. Nyt on söpöt. Hei, saako kuskella? Ei saa. Ihan söpöt viikset. Ai, älä oikeastaan anna. Okei. Mun enää murrettiin viikko sitten. Sä voit pahentaa sitä tilannetta. Sä voit saada valvontakamerat. Kyllä. Sä voit pahentaa tilannetta. Mä voin pahentaa tilannetta. Nimenomaan. Perkellä. No voi koska. Et voi koskea. Et sä käy koska minua. En niin. No saako mennä sisälle? Et saa mennä sisään. Sä et voi estää minua. Mitä nyt? Mä asun tuossa. En mä tiedä. Kato vaimet. Jatko Terolla, no niin, nyt juhlaväki. Olkaapas, hymyilkääpäs vai Hymyilkää. hautajaiset. Älä nyt tuu, kun me Ihan oikeesti. juuri luodaan tää. Nyt viinulia naamariin ja sellatteet Ai sä sanoniin. saipa minulle. Haluatko kahden pysyä täällä? Et saa. Ei kun sinä, haluatko? Haluatko kahden pysyä täällä? Tuu tänne. Okei, tulla. No mä asun tuossa talossa. Joo, puhutaanpa asiat läpi. Joo. No niin. Minkälaista
En mä tiedä, mä oon menossa kotiin jo vain. Ja tässä on oikealle pilleet. Mä haluun rui. Kyllä. Ihanna. Hei, tiedätkö sä Tampere Tero? Kyllä tiedän. Tiedät? Tampere Tero. Kyllä, nimenomaan. Mä koskaan Tampere. viksi. Et saa koskemiksi. Tero, nyt kotiin sieltä ja vähän sasia. Okei, no pitäisikö mun mennä kotiin? Kyllä ehkä. Joo. Veri ihan Anna, sä koska persettä. Et saa koske perästä. Et saa koske mitään. Vai ruits. Mun ei saa koske. Mä oon kotipihassa. Joo. Hei Pekkanne löytyy tuosta. Pekkanne. Paina. Ei se ota mitään, kun mä oon siellä yksin kotona. Tai ei ole edes yksin kotona, kun mä oon yksin pihassa. Ruits. Aivan. Pitäisikö mennä kotiin? Saat mennä kotiin nyt. Nyt se on auki. Ei tarvitse savainta käyttää. Rui. Ei saa koske. Viksi. Ei saa koske. No viksi sä koska. Ei saa koske. No niin, morista. Ihan, saa halata. Ei saa halata. Voi halata. Ihan Anna. Noniin. Ei pusu, ei. No vi. Noniin, joo, kiitoksia. Noniin, morista. Moi. Voi vittu, mä pahat loppu. Kohta tulee. Nyt tulee häättä, olinkin viimeistä huomenna. Oi! Pätkäskö? Olkaa samalla lippä. Jatko Terolla, jatkot. Terolla, jatkot.